Saipasele joukkueen keskushyökkääjä Matias Mutikainen. Yksi peli Geneve Future Hockey Challengea jäljellä. Minkälaiset fiilikset on jäänyt turnauksesta tähän mennessä? Tosi hyvät fiilistä. Ei oikein parempia voisi olla. Paitsi jos finaalissa on. Hyviä kansainvälisiä pelejä. Eroako peli jollain tavalla siihen, mitä olet tottunut Suomessa pelaamaan? No, onhan se jokaisella maalla erilainen pelityyli. No, se nyt vähän erilaista kuin Suomessa. Sveitsissä isot kaukalot. Onko se vaikuttanut peliin jollain tavalla, että jäällä on tilaa enemmän? Joo, ei mene apuun hälytä. Edessä pronssiottelu vastassa Geneve Servette. Mitä ajatuksia illan pelistä? No, voittamaan lähetään ja hyvällä fiiliksellä lähetään. Eilen kävitte joukkueen kanssa tankkaamassa energiaa illallisella italialaisessa ravintola Molinossa. Oliko paremmat pizzat kuin Caperossa? Ei todellakaan ole. Ole se hyvä, mutta kyllä Capero on paljon. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä illan peliin. Kiitos.